No niin, morjesta vaan kaikille. Käydään 87 ikoni tuossa vääntämässä ja multa on kauheasti kyselty tuosta vaihtopäivästä, että voisinko mä semmoisen järjestää, niin, katsotaan sen 87 ikonin jälkeen, että minkälaisia myytäviä pelaajia mulla on, että mitä mä pystyisin sinne laittaa. Toki mulla on tuossa noita coinseja, että periaatteessahan mä voisin ihan sitä vaihtopäivää varten sitten vaikka ostaakin jotain. Mut joo, tuolla etusivulla nyt ei Prime Timeissa kyllä ole yhtään semmoista pelaajaa, mitkä kiinnostaisi, eikä oikeastaan kyllä noin Dynamic Duo. Tällä hetkellä ei mitään järkeä periaatteessa avata edes pakkoja, että me ei nyt niihin pakkoihin sitten sen enempää kosketa. Mulla nyt muutama joku räpeilyspaketti tuolla olisi, mutta en sitten viiti avata, koska ei ole mitään kiinnostavaa, niin miksipä turhaa. Tokihan tuolla nyt on noin mestaripelaajat, että nehän nyt tietysti kelpaisi, mutta säästellään nyt noitakin. Ja mä ajattelin, että jos sitä vaihtopäivää vaikka sitten kuvailisi sen jälkeen, kun tuolta Rivalsista on tullut noin palkinnot. No, mä nyt en sieltä mitään ihan hirveän häppöisiä pakkoja saa ihan jo siitä syystä, että meillä oli viikonloppuna noin lasten synttärit. Ja sitten meni tuossa edellisessä videossa sen verran aikaa Tilpesin kanssa, kun sitä pohdittiin ja tehtiin ja pähkäiltiin. Niin, sitten ei vaan enää jaksanut sitten sitä Rivalsia lähteä paukuttelemaan. Niin. Mutta jotain sieltä tulee kuitenkin. Kuitenkin, niin jos te ottais ne myytävät tällä kertaa, jos sieltä nyt sattuisi jotain tulemaan. Toki vahvasti kyllä epäilen, että yleensä mulla on parempi tuuri ollut niissä untradeable kuin tradeable pakoissa. Mutta 87 ikoneista oikeastaan mua ei kiinnosta tällä hetkellä mikään muu kuin toi Joe Sakic. Se olisi sellainen, mikä menisi mulle tonne kolmos- tai neloskenttään, mutta mä korvaisin sillä ton Guy Carbonnaun. Ja se on raitin kätinen sentteri ja mä en kauheasti tykkää raitisenttereistä, niin sillä olisi hyvä. Tämä se ei ole ainakaan. Et nää 87 setit mulla on kyllä mennyt putkeen, että onks mä tehnyt näitä kaksi. Ja mä oon molemmilla kerroilla saanut just sen, minkä mä haluan, eli mä oon saanut selänteen ja sitten Paul Coffin, niin tällä Stastnillä nyt kyllä ei sinänsä oikein tehtäs mitään. Ja jos se täältä nyt sitä Sakicia tuu, niin ei se nyt mikään nyt näyttää ainakin hyvältä. Se on Sakicki. Kamaa. Mä en ymmärrä, miten tää voi olla tällä tavalla, että tää 87-setti, niin tää pitäisi olla paljon vaikeampi. Miljoona kertaa vaikeampi kuin mitä esimerkiksi toi 88-setti. Ja sen mä joudun tehdä 4 kertaa ennen kuin mä sain sen pelaajan, minkä mä sieltä halusin. Ja näistä mä saan ykkösellä sen, mitä mä tuun hakemaan, että jotenkin ihmetyttää. Sitten tosi moni on laittanut mulle viestiä, että ovat yrittäneet tätä 87-settiä jo niin kuin 4 tai jopa joku taisi olla 5 kertaa yrittänyt saada selännettä ja ei ole vielä tullut, että en tiedä sitten kyllä missä mättää, mutta hyvä näin, saadaan nyt sitten tiimiin toi Joe, pääsee siitä Carbonnaust eroon ja Ray Borghan me päkättiin silloin, no en nyt muista enää, että mistä paketista, mutta tradable-versiona silloin mä sen myin, se oli jotain vähän reilu 200 tonnia vai mitä mä siitä sain, että se oli ihan ok, mutta ihan ehdottomasti otetaan Joe Sakic tästä, ei niinku kahta sanaa, joku Lidströmi, niin ei kiinnosta tuon taivaallista, ei oo edes pelipaikkaa sille. Ei ole Ray Borgillekaan pelipaikkaa, ja sitten
Stastny niin nyt on muuten vaan semmonen kortti, että ei kyllä kiinnosta. Ei sitten. Ei yhtään. Mutta toi oli oikeasti ainoa semmonen ikoni enää, minkä mä haluan ja. No, en voi sanoa, että tarvitsen, mutta halusin nyt kuitenkin. Ja tota, heitetään Sakikki sinne tiimiin, nyt sitten pääsee sit Carbonnosta vihdoin eroon. Mä en tiedä mikä hiertää niissä raitinkätisissä senttereissä. Se on aina ollut jotenkin, että mä en missään NRissä oikeastaan tykännyt. Ainoa raitinkätinen sentteri, mistä tykkään edelleen, on Bergeroni. Mutta muista en liiemmin kyllä välitä. Ja koska tuolla Sakikilla nyt on se jakelijasynergia, niin me senkin takia myös korvataan. Ja onhan toi Sakikin kortti nyt huomattavasti totta kai parempi kuin tuo Carbonnaun kortti. Mutta koska Sakik on uusi mies, niin mä en halua sitä jättää tonne noin. Vitsi. Pitäisikö mun koittaa sitä ton Jean Belivon tilalla väliaikaisesti. Tuo Belivo on ollut oikeasti todella, todella loistava lappu. On kyllä tykännyt yli kaiken, että ei mennyt hukkaan tämäkään kortti sitten. Että hyvin se on pisteitä naputtanut. 39 peliin, niin 49 pinnaa, että se on kyllä ollut jäätävän hyvä. Ja mä jotenkin muistelisin, että viime vuonna tämä Jean Beliveau, niin mä en silloin siitä tykännyt en alkuunkaan. Et se tuntui todella huonolta, mutta tässä NRissä niin tuntuu aivan sairaan hyvältä, että jos teette 88-setin ja ette saa Guy Lafleuria, niin ottakaa Jean Beliveau, on kova. On kova kyllä. Katsotaas vielä noin Jones statsit tosta, ja kun on tuo jakelijasynergia päällä, niin nousee nopeuskin 90. Kädet on kunnossa, laukominen on kans piru hyvällä tasolla. Aloituksetkin on 86, se on ihan hyvä, ei mitään valittamista. Jos nyt jotain pientä miinusta pitäisi sanoa, niin ehkä tuo tasapaino ja kunto on vähän niin ja näin, mutta enpä nyt usko, että se liiemmin sitten haittaa kuitenkaan. Että kortti on muuten todella, todella loistava. Ja. No toi McDavid mulla olisi tuossa tradable-versiona, mutta mä tykkään itse siitä niin paljon, että en mä sitä kyllä sinne vaihtopäivää viiti heittää, ja se on mulla vielä ton varassynergian takia, just sen takia, että toi Belivoo sitten saa boostia noihin aloituksiin, koska sillä on muuten niin kehnot aloitukset. Ja no, Patrick Kanea en tietenkään laita sinne vaihtopäivään, koska sitten mä joutuisin ostaa täsmälleen saman kortin itselleni takaisin, niin siinä ei silleen ole niin kuin mitään järkeä. Duseni on täällä synergian takia, se on myytävä kanssa, ja sittenpä mulla ei tainnut olla muita kuin Letangi. Letangi on kanssa ton pikakiiturin takia. Ja oikeastaan kaikki nämä tradable-kortit, mitä mulla täällä on, niin ne on semmosia, että niistä mä en halua, enkä pysty periaatteessa luopumaan, mutta. Katsotaan, että mitä myytäviä lipukkeita mulla sitten olisi siihen vaihtopäivään. Ja toivottavasti nyt saisi sieltä rivalsista sitten jotain. No, mees nyt. Mene. Koira halusi pois huoneesta. Niin, toivottavasti saisi sieltä rivalsista jotain sitten myytävää settiä. Crosby mä sain eilen jostain paketista, että sen nyt sinne voisi vaihtopäivää heittääkin. Ja no, tässä olisi toi Bob Rouski, mä en tiedä sitten, että kiinnostaako maalivahdit ketään, mutta jos jotain kiinnostaa nämä maalivahdit, mitä mulla täällä on, niin kommentoi tuohon videon alapuolelle, että haluatko, niin voin sitten laittaa. Muussa tapauksessa voi olla, että en ehkä niitä maalivahtia laita. Sitten Drew Doughty on täällä. Tää on kans pirun kova pakki, kyllä. Erik Karlssoni mulla on kans näköjään täällä ylimääräisenä. Et se olisi varmasti tosi hyvä kortti siihen vaihtopäivään, koska no,
onhan tää ihan älyttömän hyvä lappu. Sitten siinä on Hellebykki kanssa, mutta sekin on maalivahti. Sitten tossa on tuo Modano, minkä päkkäsin muutama päivä sitten. No, sittenpä mennäänkin jo astetta heikompiin, että on Couturesta vähän spessukorttia. Ja sitten, niin, no nämä alkaa nämä 8-3 sitten kyllä olla vähän semmoista, että en tiedä. Mutta jos nyt joku haluaa jonkun näistä sinne, niin vaihtopäivää, niin kommentoi tuohon, niin mä voin kyllä näitä laitella, että ei se siitä ole todellakaan kiinni. Että kaikki, mitkä tässä näkyy, mitkä mulla ei tiimissä ole, niin voin toki sitten laittaa, mutta sit nyt mennään jo niin huonolle osastolle, että noita ei kukaan varmasti halua kautta tarvitsee. Mutta niin kuin aikaisemmin sanoin, niin toivotaan, että saadaan siitä rivalsista jotain tradable-kortteja, mitkä siihen vaihtopäivään mahtuisi. Tai sitten jos ei saada, niin sitten mä todennäköisesti vaan ostan tuolta marketista jotain hyviä kortteja, pari kappaletta siihen. Mutta joo, ei mitään. Kiitos, kun katselit tämän videon ja nähdään taas myöhemmin. Moi!